Joo. Itse asiassa tuossa vielä oli vähän niin kuin etiikan historiallisia filosofisiakin lähtökohtia. Jos ajattelet sote-uudistusta ja siellä esimerkiksi digitalisaation mukaantuloa, niin herääkö sulle sieltä historiasta tavallaan juonteita tai jotain periaatteita, teorioita, käsitteitä, jotka olisi hyvä ottaa haltuun ja mutustella? Ne on varmaan moni meistä kuullutkin, mutta ei välttämättä tule ihan mieleen, että hetkinen, että mikäs täällä nämä viisaammat ovat tästä etiikasta todenneet, joka voisi olla meille. Käsitteet on usein apparaatteja, joilla me voimme myös lähestyä. Et ahaa, huomataan, että digitalisaation myötä eettiset ongelmat ovat aina tuollaisia, tai niihin on näköjään ratkaisut löytyvät aina tästä eettisestä lähestymistavasta käsin. Osaatko eritellä? No, toi on vaikea kysymys, enkä Joo. mä tiedä, olenko mä nyt edes digitalisaation kaikkien seurausten niin hyvä asiantuntija, että mä osaisin sanoa, mutta on se nyt ihan selvä, että eikä tarvitse mennä edes kovin pitkälle minnekään historiaan, vaan jos lähdetään yhdenvertaisuudesta, niin yhdenvertaisuus ja ikään kuin tämmöistä kansalaisuudesta. Meillähän on ajatus siitä, että meillä on yhteiskunta, ja ne, jotka ovat yhteiskunnassa ja yhteiskunnan jäseniä, heitä varten on säädetty lakeja. Ja lakien, meillähän on perustuslaki, tämä nyt mentiin taas juridiikan puolelle, se näkee. Meidän perustuslakimme 21 ensimmäistä pykälää on rakennettu oikeastaan tuon ihmisoikeusperiaatteiston varaan. Ja ne takaavat meille niin kuin ihmisoikeudet. Ja ne kertovat juuri meidän ihmisyyden, ihmisarvostamme ja tasaveroisesta kohtelustamme ja oikeudenmukaisuudesta. Niin tällöin voidaan lähteä myös digitalisoiduista palveluista, että digitalisoituja palveluita pystyvät käyttämään ne, jotka osaavat niitä käyttää. Ja tällöin ei, meillä on paljon ihmisiä, jotka ovat syystä tai toisesta digitalisoitujen palveluiden ulkopuolella, joko niin, että ovat esimerkiksi vanhoja, eivätkä ole koskaan oppineet käyttämään digipalveluita. Mutta sitten on myös henkilöitä, joiden terveys on heikentynyt vaikkapa muistisairauden tai jonkin muun takia, jonka takia ovat taidoiltansa heikentyneet, eivätkä kykene enää huolehtimaan itsestänsä niitä käyttäviä digipalveluita. Sitten on tietenkin lapset, vaikka lapset ovat niin kuin mestareita monien digijuttujen kanssa, niin lapsella on kuitenkin lapsen käsityskyky. Ja niin täällä me tiedämme, että on asioita, jotka voivat olla sellaisia, että ne syrjäyttävät. Silloin me emme tule yhdenvertaisesti kohdelluiksi. Joo, koska mä mietin, että tavallaan tulee sellaisia ajatuksia tästä, että me tavallaan annetaan, oikeastaan kyse on uudenlaisia järjestelmien sallimisesta ja niiden liittämisestä juurikin kansalaisten ja tämän järjestelmän tavallaan väliin. Ja tässä niin kun on tietenkin herää kysymys, että mitkä ovat sellaisia palveluita, jotka tuottavat enemmän esimerkiksi sitä, että kohtelu on tasapuolisempaa tai enemmän niin kuin, tavoitettavuutta tai fyysiset välimatkat saattavat pienentyä joidenkin palveluiden myötä ja muuta. Mutta kyllähän tavallaan eettisesti myös alkaa tulemaan yhä enemmän kysymyksiä päätöksenteon perusteista, mikäli me otetaan sitten ihan uusia tekoälyä ja muuta mukaan, että se on liitetty tähän, että meillä olisi mahdollisuus ehkä tekoälyllä saada paljon tehoja irti ja myöskin jonkinnäköisiä niin kuin vajavaisin tiedoin tehty päätös sote-ratkaisuissa tai joissakin on niin kuin oma kysymyksensä, ja jos meillä on mahdollisuus ajatella, että tekoäly tuottaa laskennallista tulosta omalla tavallaan nopeasti ja paljon ja käsittelee suuren määrän dataa, niin me tavallaan tehdään päätöksiä silloin paremman tiedon varassa. Mutta loppujen lopuksi me kyllä jossain vaiheessa kysytään myöskin, että olemmeko silloin antaneet päätöksentekovaltaa jo koneille. Tämä on tämmöinen utopistinen, mutta jos näitä tasoja miettii, niin missä me etiikan näkökulmasta oikeastaan liikutaan, millä alueella oli sitten tästä ihan supertekoälystä, joka tekee ratkaisuja meidän puolesta, joissa on eettisiä valintoja mukana, tai sitten, että me vaan mietimme, miten digitaalinen palvelu ylipäätään
voi olla tasa-arvoa lisäävä tai tasapuolista kohtelua. Mitä etiikka oikeastaan niin kuin ottaa näistä mielestäsi? Niin, no tää, nyt mennään tosi vaikeille alueille, koska jos ajatellaan jo siis tämmöisiä kysymyksiä, jotka liittyvät sitten myös jo paljon paljon varhaisempiin aikoihin, kun keino- tai tekoälystä on puhuttu, tai kun se on liittynyt meidän todellisuuteen. Ylipäänsä nämä kysymykset, joissa tekninen edistys on vienyt niin pitkälle, että ikään kuin, miten sanotaan, että ihminen on päässyt luojan asemaan. Sanotaan keinohedelmöitys tai siis lääketieteen etiikassahan on paljon sellaisia asioita, kloonaus, että jossa voidaan pohtia sitä, että milloin on menty jollakin tavalla asemaan, joka voi, jossa voidaan tilanne ryöstäytyy esille. Ja silloin voi olla kysymys juuri siitä, että ei sittenkään taas se seuraus, se lopputulos, että seurausetikan kannalta on eettisesti oikein, mutta sen sijaan voikin olla, että se kaupallinen hyödyntäminen onkin se, joka on väärin. Meillähän on esimerkiksi tämä nyt parhaillaan menevät, tai tämä vanhustenhoitokeskustelu, niin siellähän on lukuisan määrä eettisiä ongelmia samanaikaisesti ja rinnakkain päällä. Ja siellä on kysymys se, että tämä hoito ja huolenpito juuri tämän elämän kunnioittamisen mielessä, mutta sitten taas juuri, että myös se toisen hoidolla ja toisen elämällä rikastumisen ja vaurastumisen kysymys, sekin on eettinen ongelma. Niin sitten tullaan tähän keinoälyyn, että jos siinä ihminen pystyy tuottamaan koneen, jonka ihminen, viisas insinööri, kuka ikinä, niin pystyy siihen laittamaan niitä oppivia kerroksia niin paljon eteenpäin, että se kone rupeaa itse oppimaan, niin minne asti, toiset sanovat, mun tekninen taitoni ei riitä sanomaan tähän nyt paljon mitään, mutta kun toiset sanovat, että sehän on loppuun asti kone, se on aina riippuvainen ihmisestä, jolloin kysymys, eettinen ratkaisu on vain ja ainoastaan tämän ihmisten maailman ja ihmisten täytyy se pohtia. Mutta sitten on myös niitä futurologeja, tulevaisuuden tutkijoita, joiden mielestä ei ole mahdotonta, että se kone oppisikin oppimaan sillä tavalla, että se jollakin tavalla ylittäisikin tämmöisen inhimillisyyden rajan. Ja silloin ainakin nykyajattelun mukaan ollaan ongelmien edessä. Jos ihmisten edessä on ihmisiä moninkerroin viisaammat koneet, jotka pystyvätkin ratkomaan ihmisten asioita. Kyllä. Itselleni on tekoälyn kohdalla, jos siihen vielä katsotaan, niin ollut ehkä kiinnostavaa, että tekoälytutkijat, jotka ovat eettisiä näkökantoja kommentoineet ja tutkineetkin, haluavat aina muistuttaa, että tietoisuutta sille koneelle ei kuitenkaan olisi tässä tai mitään mieltä ei ole semmoista eettistä ongelmaa lähteä ajattelemaan, että siellä koneella on tietoisuus. Ja jos ei sillä ole tietoisuutta, niin silloin me ymmärretään hyvin, että eettinen puntarointi on vain matematiikkaa sille. Ja tämä on iso kysymys. Nyt jos tässä oli kansalaisen näkökulmaa ja digitalisaatiota, otetaan vielä, me ollaan ammattikorkeakoulussa, niin tavallaan tämä korkeakoulusta valmistuvat sote-alan ammattilaiset, mitä heidän kohdalla tämä eettinen osaaminen tulevaisuudessa sun mielestä on? Meillä on aika pitkä perspektiivi diakissa siihen, että minkälaisella eettisellä osaamisella meidän opiskelijat täältä lähtee, mutta miten ehkä tulevaa katsoessa, miten Mikko näet sen vielä? No mä näen ensinnäkin, tässä on tietysti monia kysymyksiä, mutta me ei ole paljon puhuttu vielä johtamisen etiikasta. Ottaisin, että sote-ala on ammattiala siinä kuin kaikki muutkin. Ja mä uskon vahvasti siihen, että tulevaisuudessa organisaatioiden johtaminen on yhä enemmän ja enemmän leadership-johtamista, ihmisten johtamista, jolloin se on myös eettistä johtamista. Ja. Jolloin se on aina yksittäistapausten pohtimista, jolloin on pakko pohtia sekä niitä potilaita, asiakkaita, niitä, joiden hyväksi toimitaan, mutta sitten myös sitä ihmisjoukkoa, jonka kanssa toimitaan, jotka on työtovereita, jotka on asiantuntijoita, jotka vievät niitä prosesseja eteenpäin. Koska jokainen meistä ollaan niin kuin samalla tavalla kuitenkin inhimillisiä ihmisiä, jotka tarvitsevat sen
tuen ja asiantuntemuksen, mitä siinä johtamisen prosessissa tarvitaan. Ja tätä ymmärrystä ja tietoa tullaan jatkuvasti tarvitsemaan lisää. Sitten taas toisaalta mä luulen, että mitä enemmän työelämä turvautuu automatisaatioon, robotteihin, keinoälyyn, niin sehän, niitähän käytetään ei minkään muun kuin tehon ja laadun parantamiseksi. Ei kukaan lähde sitä varten, että sillä niin kuin huononnettaisiin jotakin. Kyllä ne varmasti otetaan käyttöön jonkin parantamiseksi. Ja silloin tässä työssä, mä luulen, että semmoisena ihmisen kysymyksenä on musta juuri tämmöinen inhimillisyys, inhimilliset arvot, vuorovaikutus, silmiin katsominen, ymmärrys siitä, että jokainen hetki on tärkeä, on se hoitosuhde ja keskustelu. Ja sitten mä luulen myös, että myös semmoinen niin kuin rohkeus katsoa ihmisen haavaan, joo, vaivaan, heikkouteen, joo, ja ymmärrys siihen, että vaikka siihen liittyisi ongelmia, niin joka tapauksessa me olemme tässä. Joo. Ja ehdottomasti varmaan ihan semmoinen lähtökohtainen, että sinulla on tiimin jäsenenä siellä organisaatiossa herkkyys ottaa esille, kun huomaat mahdollisia epäkohtia eettisistä näkökannoista katsottuna, että ääneen sen sanominen. Ilman muuta, juuri siitä niin se lähtee. Kiitos tästä puheesta. Kiitos.